joku ukko. Fantasiajuttu. Musta mies. Eikö uni tule? Haluut sä turpaas? Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Siinä missä rotat ja torkat. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Koko liha piivi. Halvemmaksi tuli se, että Jukka Palmu. Mitä helvetti? Aika nenäkäs tää uusi hippiäinen. Et vaan itse olis läpällä se Ossi. Mitäs jos sä sanoisit itses irti? Että semmonen kohmelo. Ei kun ihan tässä lähellä vaan. Neiti on hyvä. Sattuuks sua johonkin? Juoppoja ja narkkareita. Niin voisit sä pitää pienen paussin, niin mä näyttäisin sulle yhden asian. Jäi hirvipaisti saamatta. Mikä sen tuli? Ja mitä tähän tuotantoon muuten tulee? Homoja. Alkulämmittelyä. Jalkahierontaa. Sinä turpa kiinni nyt!